On kaunis syksyinen päivä. Maria hyppii kuralatäkössä. Jee! Hauskaa! Onpas minulla hauskaa! Jipii! Jee! Woo! Maria ei jaksa enää hyppiä kuralatäkössä. Hän alkaa tekemään X-hyppyjä. Jee! Hauskaa! Jipii! Nyt Maria huomasi, että maassa on paljon hienoja pikkuisia kiviä. Hän alkaa tutkia kiviä. Vau, sieltä löytyy mahtavia kiviä. Vau, kuinka mahtavaa! Näin mahtavia kiviä sieltä löytyy. Vau, aivan ihania. Ihania kiviä. Maria rakastaa kiviä. Tuossa on Marian kumisaapas. Ja hänen toinen kumisaappaansa. Siinä on Maria. Hei Maria! Nyt Maria on päättänyt, että hän alkaa etsimään aarretta. Marian täytyy ensin löytää aarrekartta. Maria löysi hienon aarrekartan. Hänen täytyy kulkea kohti rastia. Rasti tarkoittaa, että sen kohdalla on aarre. Maria lähtee iloisesti hyppimään kohti aarretta. Mitä hän sieltä löytyykään, hän ajattelee. Vau, haluan niin kovasti sen aarteen. Kumpa löytäisin sen? Hihi. Nyt. Maria on saapunut määränpäähän. Nyt hänen täytyy enää kävellä 30 askelta tuonne eteenpäin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18. Maria, sinun täytyy kävellä. 18, 19, 20, 30. Lasku ei tainnut mennä ihan oikein, mutta nyt Maria on määränpäässään. Näkyykö täällä aarretta? Missä se voisi olla? Maria on huomannut jotain. Mitä siellä on, Maria? Sieltä pilkistä jotain sinistä. Olisiko se aarre? Nyt. Mitä sieltä löytyi, Maria? Maria on löytänyt sinisen karvatupsun. Vau! Tällaista Maria on aina toivonut. Sininen karvatupsu. Unelmiensa täyttymys. Eikö niin, Maria? Katso tänne. Onko unelmiesi täyttymys? Etkö olekin aina halunnut sinisen karvatupsun? Oletko? Sano. Selvä, Maria on ujo, hän ei osaa puhua. Voi ei älä rikoo sitä, yksi karva tipahti. Laita se heti takaisin. Noin, hyvä. Se ei pysy! Sinä pilasit sinisen karvatupsun. Hyi sinua, Maria. Noin, Maria on taas kokenut uuden ihanan seikkailun. Jipii! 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 No niin. Oliko teillä taas hauskaa Marian kanssa? Sanokaa hei hei Marialle. Hihi. Hei hei Maria, hei hei, nähdään taas.